täällä Viikin yliopiston ja Viikin Prisman vieressä olevassa risteyksessä, jossa näkyy ihan selvästi kyltti, joka sanoo, että kielletty ajosuunta. Me ollaan tässä viimeisen vartijan on seisty ja laskeskeltu, että kuinka monta autoa rikkoo tätä liikennesääntöä, ja valitettavan moni, eli noin joka neljäs auto, joka tästä ohi ajaa, siis tuolta Prisman suunnasta kun tulee, niin kääntyy vasemmalle tässä. Mutta nyt kun tämä työmaa on laitettu tähän näin, niin kuten tässä näkyy, niin todella moni auto kääntyy suoraan vasemmalle, välittämättä yhtään siitä, että mitä täällä ympäristössä tai tuleeko auto. Tämä on semmoinen asia, johon viranomaisten ja muidenkin tulisi puuttua. Ollaan päästy todistamaan montaa läheltä pitin tilannetta tässä muutaman minuutin aikana, kun tuonne oikealle puolelle ei oikein näy, koska tuossa on tuo iso, tai koska tuossa vieressä on tuo rakennus, ja vasemmalta taas auto tulee tuolta piilosta niin nopeasti, ettei sinne reagoida. Silti nämä ihmiset vaan jatkaa tätä. Katso tässäkin väärin. Silti ihmiset jatkaa tänne väärään suuntaan kääntymistä.